siinä on maali valmis pinta, eiks niin? Vähän puhallella pölyä pois. Joo, ei tarvitse pölyt ottaa pois. Joo. Kun hiekallahan ei pysty suoraan puhaltaa. Tai kun maalaan, kun on puhallettu. Ei se täytyy, siinä jää metallioksideita niin paljon, että se ruostuu alta. Joo, otetaan toi kompura, että se sammuu. Tai sammuukset. Se kestää vähän. No niin, eli tässä on nyt sitten Mersun navat ohjelmassa ja siinä on nyt tommoset suojana, eli ruosteiset navat putsataan nyt sitten ruosteesta ja paskasta kaikki kerralla, hyvä pohja sinne maalille ja uusi maali päälle ja työ suoritetaan tämmöisellä soorapuhalluslaitteella. Eikö tää nyt soorapuhalluslaite? Tää on soorapuhalluslaite, joo. Joo, ja sitten niin... Aine on lasimurska. Niin, lasimurska laajetaan. Ja tämähän on semmoinen aine, että täällä pystyy lasimurskaa ajaa, eikö se näin mennyt? Kyllä. Mä vähän pienennän tosta. Niin. Eli mikäs tää merkki nuo? Se on Gridco Mini Pro. Gridco Mini Pro. Tämmönen pikkusievä laite. Ja suojaimet on tietysti asianmukaiset ja ja semmoista. Ja mitenkä meillä on ihan tuolla pikkukompuralla painetta? Kun on niin pieni osa, niin ei oteta valvokompuraa ollenkaan. Joo. Jos mä näytän ihan tota kompuraa, että minkälaisella kompuralla tän pystyy niinku hoitaa. Pienet. Niin tämmöset pikkutyöthän menee ihan tämmöselläkin. Tämähän löytyy joka autotallista tän kokonen. Aika lailla. Aika lailla. Joo. Eli jos vinku pyörii, niin aika lailla pystyy tommosellakin puhaltaa. Joo, pikkutöitä. Pikkutöitä pystyy, niin. Nimenomaan pikkutöitä. Kun lähdetään isoa puhaltaa, niin siellä vähän isompi kompuri. Niin, isompia töitä sitten tällä. Mennäänkö me sitten soorapuhalluslaitteessakin vähän järeempään suuntaan? Vai pystyykö tuolla? Autoja tehdään ihan varmaan. Autoja, ja joo. Pienempiä veneitä ja tämmöisiä. Autot ja veneet ja semmoiset, mutta julkisivua ei... Ei juu. Sitten mennään isompaan vehkeeseen. Mutta katsotaan nyt kuinka toi Mersun keskiö tuolta lähtee. Niin. Ja näitä on ihan saatavilla myynnissä näitä laitteita. Juu. Eli jos kiinnostaa, niin ei muuta kuin viestiä sitten vaan. Mutta katsotaan nyt ensin, että onnistuuko tämä työ, että ennen kuin nyt hirveästi mainostellaan laitteihin. Niin hiekalla... Hiekkapuhalluksen jälkeen niin ei voi maalata suoraan. Sitten, vaikka vetää vaikka fosforihappo sitten. Niin, fosforihappo sitten hiekan jälkeen. Elikkä niitä metallioksideja jää, näinkö se oli? Joo, hiekassa on metallioksideita, jotka aiheuttaa syöpymiä ja ruostumia. Joo. Se reagoi raudan kanssa ihan niin kuin välittömästi. Joo. Jos olisi vähänkin kosteempi ilma, sillä puhaltaisi joka napaa, niin tämä ensimmäinen napa olisi jo pintaruosteessa, kun viimeistä vasta tehtäisiin. Mutta tähän saa olla, vaikka me jätetään viikoksi tähän, niin toi ei ruostu. Kun tänne tuut kattoon, sitä katon, mikä me siinä 3-4 viikkoista tehtiin. Tästä on aikaa jo vaikka kuinka paljon, mutta tuohon kokeiltiin. Mutta ainakin kuukausi kohta jo. Niin, tää on kuukauden päivät ollut tässä, eikä se ole tän enempää ruostunut, kun siihen on vähän nyt pyyhkästy. Pyyhkästy. Joo. Tuohon vähän vaan. Tää on yksi puolettu. Joo, kyllä. Se on ulkona koko ajan. Joo, aivan. Se on tuon lasimurskan hyvä puoli, että sillä voi niinku jatkaa seuraavana päivänä, ei tarvi niinku lopettaa. Joo, ja paljonko meillä nyt meni sitten lasia? Tähän meni varmaan litra, kilon verran. Kilo kautta litra lasia. Ja yllättävän vähän hei pöllys, että se laskee aika nopeasti toi. Tämä lasi ei pölyä kauhean, se soorahan pölyä paljon enemmän. Joo. Sehän on niin pirun, kun saa yskäsekin siinä, niin se pöllähtää taivaalla tähän. Ja tonhan saa tosta nyt pois, ja mä voin käyttää se vielä uudestaan. Niin aivan, siis sen voi kierrättää. Joo, se voi kierrättää. Joo. Mä puhasin niin kaukaa, että mä en mennyt ihan siihen, se kide hajoaa, jos mä menin ihan liian lähelle, vaan puhasin just sieltä, mistä se lähtee. Niin se kide hajoaa ihan pölyksi. Joo. Niin mä pystyn ton vielä käyttämään niin auton pelteihin toisen kerran, siivillä läpi vaan. Kyllä, kyllä. Aika mainio vehje hei. Tuohan on ihan siis, kaikennäköisiin pikkutilpehööriin ja muihin, niin tuo on ihan perkeleen hyvä. Joo, juu. Ja kompuratuotto on tämmöisessä hommassa, niin... No sanotaan 4,8 millin suuttimella, jos mennään ihan täysillä paineella, ihan niin kuin virallisesti, niin pitäisi olla semmoinen 1,5 kuutio ainakin. Joo. Mutta mulla on 400 litraa. 400 litraa... Sillä mentiin tää pikkuhomma. Imutuottoa. Ei kun vastapainetuottoa 400 litraa. Noin 5,5 imutuottoa. 5,5 imutuottoa, ettei mikään ihan älytön kompura tarvi olla. Ei, normaali 16 amperin suokkeella. Niin justi. Elikkä niinku autokorjaamo on tää käy... Tällainen laite käy autokorjaamo. Käy, niin. Käy ja automaalaamo on aivan loistavasti. Joo.
Ja maski on sulla sitten niinku paineilmatoiminen. Se on 3M painemamaski. Joo, ja se on niinku työmukavuuden vuoksi. Oi, ja siis tuolla koko räätistä ilmaa mulla. Tämä niin, on niin. Paljon kuumempi olla ilman kuin toi päässä. Niin just. Se on koko ajan niinku pyörällä aivaskato, niin koko ajan aivoimme pyyhkii sun. Joo, mutta niin... Ja se kun siellä on ylipaine tuolla, niin pöly ei tule sisälle, kun ei ole alipainetta. Joo. Mutta periaatteessa voiko tavan maskilla puhaltaa? Joo, eli tää on ihan niinku... Jos me haluaa... Tehdään sitten suoraan pintaan, vaikka puhalletaan seuraavaksi tuon Mersun kylkeen jäljet. Niin kun sen puhaltaa niin kun tonne päin, vinosta koko itsestään poispäin. Ja sehän ei tule sulle, mutta jos niin kun vannettakin puhaltaa tuommoista, niin sehän saattaa ampua takaisin tuolta vastaseinästä. Eli joku kasvosuoja on. Kasvosuoja ja hengityssuoja, ettei verästä tota rätillä ja suojalaseillakin pärjää ihan hyvin. Niin justi. No mulla on nyt oikein tuommoinen kypärä. Niin, kypärä on työmukavuuden, mutta on. Tavallaan... Suojalaseissa on se, että pistää joku kauluri. Jos se on sun kurkkuun, niin kotona väitetään, että missä sä oot käynyt, kato, kun on täynnä punaisia leikkiä. Niin justi. Ollaan niin kuin sulla on nyt ensin. Parranalla, kun tosta nostetaan, niin tuolla on jumala. Imurilla oot leikkinyt vissiin kotona. Vähän karkas. Eilen oli imurointipäivä vissiin. Niin oli, miele lähti vähän kanssa sitten. Joo, ne on rajoja laitteita, ne imurikki tänä päivänä. Kyllä, joo. Mutta tonne nyt heitetään maali sitten. Vedetäänkö siellä saa heittää maalin ihan vaan ja se on sillä sipuli. Noniin, mä vedän tohon nyt sitten epoksipohjamaalin ja sitten annetaan, mennään toiselle puolelle puhaltaa. Niin varmaan käy puhaltamassa tuon toisenkin puolen nyt tossa. Joo. Joo, mä otin sen verran kauempaa, että kirja säilyy. Ja kato, tää on vielä ihan niinku, tää on vielä ihan käyttökelpoista. Joo, kyllä. Se menee hukkaan ainoastaan, mikä lentää ohi tästä pressusta. Niin justi. Ei sitä niinku näet niistä juurikaan oo. Joo. Tää on niinku tässä pressulla kaikki. Niin, kyllä. Se tippuu, kato, joo. Ei se sillaista pöllytä. Joo, itse asiassa tuo auton toisella puolellakaan ei oo enää, että se jää tähän aika hyvin jää. Joo. Niin ja tämmöiset kumitutit oli tässä nyt sitten vähän suojaamassa noita. Teemme kierteet vaikka. Kierteet vahingossa, joo. Tosa voi niinku ihan pitää käy, niinku mäkin pidin tapistakin kädellä. Joo. Ei se niinku mulle hanskojen läpi tee. Niin. Mä pystyn ihan pitämään tossa kiinni, mutta suojattiin nyt kierteet ihan sen takia, ettei vahingossa tuu mitään. Joo. Toi on aika tarkkaa, tollahan voi vetää vaikka näitä sun ruostepilkkuja. Niin. Ei tähän tarvi mitään suojaa, mä voin tosta puhaltaa. Jaa. No mehän puhalletaan no, jossain kohtaa. Joskus mä oon itsellä pitänyt ehkä toisella kerran pellin palaa. Ja sillä vaan niin justi. Ei se tarvi sen enempää, toi on niin tarkka tuo pistoolin pää tossa. Joo. Näin isossa pyssyssä kun 8mm suutti, niin se tuottaa niin iso hajonnan jo. Siinä tarvii vähän suojat. Juu, ja tämähän ei oliko... Tämä on tosi miellyttävä käyttää, kun tämä on tämä pistoolimalli. Joo. Ja toi, tää on niinku paineilmatoiminen. Tää on täysin paineilmatoiminen, tää on sähkö olla. Joo, elikkä polttoainehöyryt ja tämmöset ei haittaa työntekoa, että siellä se ei kipinöi tuo katkaisijat. Joo, saa vielä ateksitiloihin. Joo. Elikkä hyvä peli, sano. Tää jäi vähän matemmaksi. En uittanut ilmeisesti. Eiku niin perkele, mähän unohdin täältä sen viimeisen kerroksen. No ei se nyt kato on niin justiinsa. Nätti se on tämäkin. Onks se perkele jo kova? Se on kosketuskuiva, hei jo. Me aletaan heittää vannetta siihen päälle ja alkaa hommas kulaa, sano.